Haetaan yksi vielä. Ota. Sitä hommaa. Uskot. Hyvä. Hei. Erittäin. Hei poika. Hei. Joo. Voidaanko sopia sillä tavalla, että te kilistele ja kolistelette noiden reutojenne kanssa, kun meillä on vuoroharjoitus alakerrassa ja me iltatuulen viestiä harjoitellaan ja meidän bassot ei kuule yhtään mitään, kun te täällä kolistelette ja Olmi, nosta pala ylös. Mikä se on? Näytä Dorkalle pala. Sano pala. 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 Olmi, laske pala alas. Niin oliks sulla jotain? Ei mulla ollut yhtään mitään. Se on hyvä, me vedetään maksimiharjoituksia koko ilta. Se onkin hyvä idea. Ihmisen on hyvä tietää ylärajansa. No mitäs te teette? Lauletaan vaan vähän kovempaa sitten. Hyvää illan jatkoa teille kaikille. Jatketaan. Haetaan 8. Ei vaan. Heippa.